ihan vapaa. Sitten pääsee puittaamaan sisälinjaan sitten seuraavaan. Ja niin, puittaakin kyllä hienosti mukaan nahkaa kiinni. Suoraan lähtee pitkään, niin tulee aivan oikein sitten lyhyelle iskupaikkaan. Ja sitten kierrosta säilyttää samalla kun suoraan pitempään. Ja lähtee nyt tuonne pitemmälle. Ja näin sitten viimeinen kierros käynnissä. Ja Kuvosella tähän mennessä puhas suoritus siellä. Ittuvuopilla tosiaan litsahus. Siinä lipsauttaa toisenkin kerran. Oli litsahuttaa vanhasta muistista. Ja voidaan katsoa, että hyvä mies. Just näin, aivan oikein. Mutta kuitenkaan niin näin tulee. Se oli nimittäin vasta rikko. Sekunnin taulu kääntyy vitoseksi. Tapo sisälinjalla, lyöpiikö Aalto luukun kiinni? Kyllä lyöpii! Ukkulainen lyhyelle kierrokselle siitä saman teen. Ja Tapo lähtee
Ja semipro-luokan vitoselle kääntyy. Ja yksi Openin lähtö vielä. Otetaan tuo Viilaksen kelekka ylös ja sen jälkeen sitten Leevi Aalto Hermansen Lie. Taulu. Oho!
Sairaanhoitohenkilökunta heti rattaan tsekkaamaan, että Väinöllä kaikki ok. Juvosen Joni! Ja kattomiksi Eero Kaisto. Ja Nittyvuopio ensimmäisenä pojulla. Ottaako Valppu komean? Tiukaa hyvää käännöksen siihen. Tiukan näköistä vääntöä. Ensimmäinen kerros. Ja kärjessä Valppu. Nittyvuopio kakkosena. Lunki kolmosena. Ja katohan se. Sieltähän tulee Nittyvuopio ja suikasee ohi. Ottaa siihen tämän lyhyen oikoreitin. Ja Valppu ja Lunkki hakemaan tuolta pitemmän kaavan kautta. Pojathan vääntää siellä aivan tosissaan. Tästä tulee hyvä vääntö. Sieltä tulhaan. Ei se Nittyvuopio tässä. Sehän on tulla menneet täällä nyt aivan sekaisin. Se on Valppu, joka menee tuolla noin ja näin. Katsotaan, että sainko sakattua kokonaan tämän meikäläisen pistelaskuhomman. Nyt tulee sieltä ja Valppu keulassa edelleen. Nittyvuopio kakkosena. Lunki jättää leikin kesken. Ja kahdella kelkalla mennään. Viimeinen kierros. Tässä se pojat ratkaistaan. Valppu keulassa, Nittyvuopio kakkosena. Nyt on Nittyvuopiolla kepsissä oikeat askelmerkit. Mutta pikkusen nousee tuossa. Pystyy, katsotaan pystyykö pinnalla. Voittaja saapuu tässä. Ja sieltä tulee Nittyvuopiokin. Ja kakkoseksi tähän lähtöön. Noin! Ei mennyt pahastikaan meikäläisellä laskut sekaisin, mutta meinasi mennä. Joku huusi selän takaa, että ne on toisinpäin.